Kaikki valmista iltaa? No joo, mä ajattelin alkuun soppaa ja salaattia ja katsoo sitten miltä tuntuu. Oh bad baby! Pöytää pöytään. Mä oon nälkäinen maailman napa. No, sua ei enää kaivele ne fudut. Ei niin yhtään. Kronk, tuo keisarille juoma. Juoma? Joo. Vaan tiedäthän, Semyrk? Joo, niin, semyrk. keisiruokaa. Loistavaa. Muutama tippasen juomaan, sitten ehdotan maljoja ja se on kuollut ennen jälkiruokaa. Se on tosi sääli, kun se on tosi hyvää. Niin, se myrkky. Hoidettu. Palaako jossain? Korkeutenne? No, sehän... Kuumia. Kronk, keisari tarvitsee drinkin. Niin. Oh, niin. Hei Kronkki, onks kaikki ihan reilassa? No juomat oli vähän niinku... kuumia. Hei, näittekö taivaan tänään? Aika sininen. Niin, Kronk, kiehtova. Malja keisarille. Eläköön Cusco! Sepä Se on hienoa, hyvä homma. Tosi hyvä homma. Mun tuulihatu. Palaako jossain on kiva? Niin on. Se on alta... Osaa sanoa. 30. En. En mä tiedä. Sä et vaan oo enää mikään tyttären. Ja mä todella tarkoitan sitä. Ehdin päässä. Ne on vielä. Älä juo myrky. Nanna. Lopulta. Hyvää työtä, Kronk. Ei ne niin vaativia oo. Mä annan reseptin. Ja nyt hävitä ruumis. Okei. Voi olla tosi. Lisää parsaa? Katos kun... En mä tiedä. Sä et vaan oo enää mikään tyttären. Ja mä todella tarkoitan sitä. Ei tää on myrkky. Tästähän tulee laava! Ei, mistä me puhuttiin? Me vaan just kohotettiin Malja sun pitkälle ja... terveelle kaudelle. Niin. No, miten sä oot ajatellut puhata? Tai siis sä oot ollut alalla pitkään. Ja mä tosiaan tarkoitan pitkään. Tai siis voi olla hankalaa joillekin sun ikäisille siirtyä silleen yksityissektorille. Hei Kronk! Vois sä täyttää ton kavun? On niin kiva! Kato sun työnhaku. Se voi... Alkoon, pikkukupponi. No ehkä vähän jotain. Se Kuskon myrkky. Se Kuskon tappamisen erikseen valittu myrkky. Kuskon myrkky. Kut etiketit tai jotain. Viet sen kaupungista ja hoidat Mitä? Laama? Sen piti olla kuollut! Joo, kumma. Näytäpä sitä pulloa. Entäs ruokailu? Kronk, tää on vähän niinku tärkeet. Tiedät sä ihan oikeesti, sun pullot on saman näköisiä. Pitäis liimata jotain. Entä jälkiruoka? Nyt! Kevyttä. Jaka. Sitten viet sen kaupungista ja hoidat hommat!